Nyt kurkistamme, mitä tämä kiven alla piileekään. Mömmiäisiä, katoppas Jori. Hei, sisilisko. Missä? Tossa. Joo. Niinpä näkyy. Siinä se on. Otetaan kiinni. Tässä tämä on meidän löytömme. Vie tää muuten tonne. Okei. Okay. Hyvä. Kattokaa, tässä sen pää on. Onpa söpö. Tuoppa hiukan lähemmäs. Sisilisko. Tekää pikku. Voi että. Voi jässi, on pelkkä. Katoppa äiti. Kato. Mikä se on? Sisilisko. Mitä se tuo?